Suomen kartsakisat, lähdetään hakemaan tällaista. Ja totta kai on jo vähän kiire, joten let's go! No niin, täällä ollaan matkalla Helsinkiin ja niin kuin näkyy, meikäläinen on aika väsynyt, koska mä olin muutaman päivän yhden ohjelman kuvauksessa. Voi sanoa, että ei montaa tuntia tullut nukuttua. Täällä tullaan, meitsi on innoissaan, Nella on totta kai mukana. Ehdottomasti vakkarikuvaaja, vakkarikuski, vakkariin. Kaikkea mahdollista, mitä mä tekisinkään ilman Nellaa. En tiedä yhtään, miten hypyt lähtee. Ei ole hirveästi tullut hypittyä, kun on niin paljon muita juttuja. Taso tulee olemaan kovempi kuin koskaan Suomesta. Nyt ihmiset on korkea aika tilata tää kanava, josta on vielä tilannut. Painetaan 100K täyteen, on jo aika lähellä. Ja paina myös tykkäystä ylös, jos haluat nähdä lisää näitä kisavideoita. Nyt mennään Helsinkiin Starikalle. Let's go! Starikalle saavuttu, nyt käydään ilmoittautuu. Ja pakko sanoa, että tässä kohtaa alkaa jo jännittää ihan sikana. Moro! Katsoa, mitä tapahtuu seuraavaksi. Let's go! Sitten pitäis mennä ottaa lämmittelyhyppy, koska muuten tästä ei tule kyllä mitään. No, pakko! Pakko! Enzo sen verran, että se on ranskalainen äijä ja laittoi mulle vaan viime kesänä viestiä, että se on tullut Tampereen, että mennäänkö hyppiin kartsoja. Ja totta kai mentiin. Ihan huikea äijä. Hei! Vähän isommalla kameralla. Musta, mutta ei tällaista tarvi, sulla on tämmönen hyvä kompakti. Jep. Mulla tulee vaan olkapäät kipeästi tästä. No niin. Mikä fiilis Nellalla? Kuka voittaa tänään? Jörgen. Sitten lähdettiin painaa yksi lämmittelyhyppy, koska se on nähty, että jos eikä vetää mitään lämpöhyppyä, niin kisasta ei välttämättä menee aina kauhean hyvin. Hei, se oli ihan sika hyvä! Se on pakko tehdä. Ihan niinku tuntuu, että nolla tatsilla, mutta... Lämpöhyppy meni ihan mukavasti. Sitten noi nuoretkin vetää vähän voltteja airtrackin läpi. Tehän sitä itsekin käydä yks tuplafulli vetää, totta kai Vellun kunniaksi. Oi hyvä! Oi. Lähdetään briefiin ja katsotaan... Ja tällä kertaa sä edes ymmärrät briefistä jotain. Niin, toi on muuten siitä kiva, kun yleensä kun mä oon Norjassa tai Ruotsissa kisoissa, niin mä en ymmärrä mitään, mitä siinä briefissä puhutaan. Mutta tänään mä ymmärrän jotain, niin ehkä mä voin niinku pärjätäkin tänään. Siimen painaa siellä pyyteetöntä. Go Siimen! Go Siimen! Good job! Yksi lämpöhyppy vedin. Ei sitä enempää tässä kohtaa varmaan kannata. Sen verran mä tiedän, että eka on freestyle. Eka freestyle, sitten klassikki ja sitten freestyle. No niin, just näin. Sieltä tuli, tiedätkö, faktat pöytään. Eka ja tokan kierroksen pisteet yhteen ja siitä 10 parasta finaalia. Voi sanoa, että tiukkaa taso. Ja mun mielestä tää on tosi lähellä ainakin samaa tasoa, mitä noissa Norjan kisoissa on. Koska suomalaiset on nykyään niin kovia. Ja sit kun täällä Norjasta kaikki kovimpia kans, niin... Niin, nimenomaan. Tää nyt näkee, ketä vastaa on. Siltä on vanha konkari. Kuitenkin oltiin tuolla Tukholmas viime kesänä. Oli muuten helmi reis. Käy kattoo siitä video, kun painettiin siltä minkään. Saavi, pitkä päivä. Hyvä. Kylmä on. Suomen kesä. Aina kyllä. 13. Beautiful. Everybody in Finland has their own sauna. Yeah, almost. Like in Norway, if you have a sauna, that's like luxury. Then really? Like, then you're like super rich. Oh. We don't have that many saunas. Double front. Yeah. Double front and 360. Yeah, that is controversial. Oh my god. Täällä nuori opettaa vanhaa. Nyt haastattelussa tänään tuomarina toimiva Mika Harden. Tää on mies, kenen kautta mä ja Nino löydettiin aikoinaan tää koko laiku. Me nähtiin Mikan IGs hulluja kartsoja. Ja me ollaan myös nimetty Mikan kunniaksi ilman käsikartsa Mika Kartsaksi. Sä oot Mika vanha konkari ja sä oot tänään tuomaroimassa. Niin mitä vinkkejä sulla niinku tuomarina antaa? Ensinnäkin kova vauhti, luovia hyppyjä, kunnon vauhti vaan. Ei muuta. Ei oikein muuta. Se on se tärkein melkein. Sä tiedät sen niin kyllä. Niin, kyllä, kyllä. Rento hyppyjä vaan. Jep, just näin. Vaikka ei nyt menisi niin hyvin, niin kyllä voi antaa hyvät pisteet, niin voidaan käydä sitten tuo pankki auto. Tai mut ei kata video. Joo, kiva nähdä. Entä Tonnikas? No ehkä finaalissa se. Kuka on pahin vastuus? Kyllä mä sanoisin, että tuo Jörgen Dötz on aika sairas. Nuori norjalainen ja sit tottakai Emil Truls Kim, kaikki noin sairas. Mä tilasin tänään aamulla. Hei, hyvä. Nyt vasta! Nyt vasta, hei! Mä tilasin varmaan 1,5 vuotta. No niin, hyvä. Kova. Mut hei, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Eli kaikki katsojat, jos et vielä tilannut kanavaa, niin ottakaa tästä Boss äijäs malli ja tilatkaa se kanava nyt! Mitä aina näitä? Isoin suhteen. Oikeastaan tää äijä soudat maks. Äijä laittu IG-storit ja kaikki. Vittu tuli hyvä mieli aamuna. En oo nähnyt tämmöstä, että se ikin livenä. Mä lupaan, että sä et tuu pettyyn, koska... No, en lupa itteni puolesta, mutta muitten puolesta lupaa. Tulee ole aika kova meni. Siis varmasti. Ihan. Yksi, mikä mä haluan sanoa tähän videolle, mikä ei välity sinne katsomaan, on se, että täällä on ihan vitun kylmä. Pitää varmaan ottaa näistä noista malliin. Näillä on joku tämmöinen sen juttu menossa. Varmaan sen takia ne on niin hyvin. Tääkö niinku auttaa? I have to try this.
I was on the fucking forest. One TV show filming. It was so hard. No sleep, so cold. Kovin mä teet aina vähän myöhäspäin. Kiitos paljon, kiva tulit katsoa. Tässä on meikäläisen henkilökohtainen valmentaja Masa. Joo. Mitä äijällä olisi vinkkejä? Ikinä hypännyt itse kartsaa, mutta sanotaan näin, että vedä hyvin. Toi on hyvä, toi on hyvä. Sillä lähdetään liikkeelle. Ja uskot ittees. Äijä on ekaa kertaa tällaista kisaa kattoa, niin mikä sulla on niinku fiilis tästä niinku meiningistä? Mä sanoin, että mä en oikein tunne tätä lajia ja tiedä niitä juttuja, että miten arvioidaan. Niin mä koitan ehkä löytää sieltä vähän semmosia niinku juttuja, että okei. Tai tavallaan oppii vähän sillä lailla lukea. Mutta hienoa hyppyjä, äijän suoritusta. Todellakin, hei kiitos, kiitos. Hienoa, että tulit paikalle. Kyllä mä pistän parastaan. Ja... No tiedät sä nyt, mitä sä teet? Kyllä mä salen ja eka kiekko. Tää vaan niinku meet, niinku joo joo. No välillä on silleenkin käynyt, että päättää siinä tornissa. Että... On best champion. Football player in Finland. Best kartsaman. Gilla FC. In the world. Best team in... Today big win. 5,000 euros again. And here we have the GoPro. Oh, thanks man, thanks man. This guy saved my life because my GoPro is broke as fuck. And I don't know why I kiroilen englannin. Suomeksi mä enikin kiroilen, mutta kiitos. Täällä on Ilari paikalla. Kyllä te tiedätte kuka se on. No niin, kyllä te tiedätte. Mitäs? Sinä pelkkää sun naamaa. Mitä? Hän peneliä, hän peneliä. Voitto haetaan varmaan. Kyllä haetaan, mutta itse voin sanoa, että taso on sairas. Ainakin sairaan mitä Suomessa ikinä on ollut. Et vielä ei ole eläkepäivät. Ajattelin, että pitäisikö lähteä Stogikseen kisaan? Tuu, mä ajattelin mennä. Mukava nähdä. Sä oot tuomari täällä. No niin, hyppijät valmiita ja mä oon jossain ihan niinku hukas. Kohta aletaan hyppää ja vielä on kivaa. Katsotaan mitä eka hypyn jälkeen. Mut lähdetään nyt ennen kaikkea pitää hauskaa. Jos olisi pakko vetoa lyödä, niin voisin laittaa rahaa, niin melkein kyllä täällä kaverilla. Älä jaksa. Tässä vaiheessa painaa vaikka tykkäystä. Vaikka. Ja tilaa vaikka kanava. Vaikka. Mitä sä vetit? Ja kilpailu lähtee käyntiin freestyle-kierroksella, eli saa tehdä voltteja ja kierteitä ja mitä ikinä keksii. Ja tästä 20 parasta pääsee jatkoon klassik-kierrokselle. Siitä Evertin Underflip kartsa. Tää tuplakäden kartsa oli yksi muutempia, mitä mä oon ikinä nähnyt. Sildamin 720, todella kova. Sieltä meidän ranskalainen ystävä Enzo painaa. Vähän menee yli, mutta ei se mitään. Sama Enzo! Koht mennä. Hieno hyppyy tullut. Jep. Painet kasvaa. Jee, vaara! Sit alkaakin olemaan meikäläisen vuoro ja voin sanoa vaan, että vitsi, että jännittää, mutta se on pakko tehdä. Meikäläisen yksi lemppareit, Jorgen Dutch, come on! I'm after you, man. Ah, you after me, oh my god. Go, let's go. Push it. Mä en oo mikä body boy. Silti klubi mennä daa, niin toi. Ei ne muuta tänä vaan ris ois. Mutta koska täällä haavi soi. Jengi jora ja se vaan kiitos. Let's go! Jäi vähän pojaks alle, mä en tiiä. Ruiz, that's me. Bye. Hey, what happened? Sit vielä viimeiset hypyt ekalta kierrokselta, joo. Toi oli jotain ihan sairasta. Siimen Fisk, tää äijä on 50-vuotias, heittää tollasia kartsoja. Ei oikeesti voi mitään muuta kuin arvostaa. Seuraavaksi Emil Lübeck, yksi kaikkien oikein kovimmista. Ekon kierroksen viimeisenä Kimi. Ja tää Kimi 720 potkukartsa on mun mielestä oikeesti yksi hienoimpia kartsoja, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kattokaa, mitä mä löysin! Hienoin huppari täältä mestasta. 20 tästä ensimmäisestä rundista on päässyt eteenpäin. Nyt jännittää, nyt jännittää. Missä mun nimi on? Arttu Laitinen! Me ollaan jatkos, Arttu. Aija oli nelonen, mä oon kuutonen, Hemoko. Vihti, ollaan jatkos! Okei, meikin oli kuudes. En ois rehellisesti uskonut. No, on. 30 hyppäästä mä olin kuudes. Oon ihan tyytyväinen, koska tuntuu, että meni vähän huonosti mun hyppy, että se jäi vähän jalteen. Mutta nyt mennään klassikkierrokselle. Ja tottakai no-handelin lähdetään vetämään ihan täysin. Mut jatkos ollaan, eli pistän liikeseen kunniaksi ja tuo kanava. Yeah. Kristoffer aloittaa klassikkierroksen tyylikkäällä hypylä ja tällä kierroksella ei saa tehdä mitään voltteja ja kierteitä. Sen jälkeen kun kisoja järjestää Roni ja sit koko kisojen ainoa mimmi Ellen ja kattokaa millä attitudella mennään. Ja sieltä meidän oma Vihtori painaa tottakai ilman käsiä. Tästä huomaa, että jengi ei tullut pelleilleen. Meillä on sairaan moni äijä paino no-handereita eli ilman käsiä kartsoja klassikkierroksella niin kuin näkyy. Klassikkierros, heitetään kädet taskussa. 10 paras finaali. Let's fucking go! Vedetään lupu! Arttu Laitinen! Ja ääntä! Oi, ilman käsiä mennään! Oi, amen!
I'm gonna do a Mika. I think Mika is good because Mika is here and he loves that. Dude. Either he loves it or he hates it. Yeah. He is high revert. Ensimmäinen finaali pääsiä on finaali. Christopher Tandberg. Come on! Yeah! Viides paikka Arttu Laitinen. Yeah. Let's go! Finaalis ollaan. Jännittää, koska mä en ollut varautunut, että välttis pääsee finaaliin, niin mä en tiedä mitä tehdä. Mä kysyin IGs jengiltä, että mitä pitäisi tehdä, niin jengi pyysi sikana tonni 80. Mä en tehnyt sitä sika pitkää aikaa, mutta ehkä nyt finaalissa voisi olla aika tehdä pitkästä aikaa. Ja mä käyn tuplagaineria ainakaan vielä, se on feilannut M-kisaiskin. Mutta on 10, eikö 2? Tästä klipistä oikeesti välittyy toi paljon, mä jännitti lähtee vetää tonni 80, kun mä vedin sen viimeksi Ruotsissa vuosi sitten. Tonni 80 voisi olla. Treenattu paljon. No ei. Ne on näin siellä. Koko ajan. Siinä oli vinkki. Siinä oli kyllä vinkki. Ja ei muuta kuin finaalikierros käyntiin. Ekon kahden kierroksen pisteet laskettiin yhteen. Niistä 10 parasta pääsi finaaliin. Mutta nyt finaalissa aiemmat pisteet nollataan ja vaan finaalihyppy ratkaisee. Kyllä jännittää. Tonni 80 kesän eka finaali suoraan. Huhhuh. Sen kunniaksi painan likeen. Aika hyvältä. Kesän eka tonni 80. Katso, et sai päättää. Sen mä teen. Sitten vielä finaali viimeiset hypyttää Jörgenin tuplavoltti 360 kartsa, mistä puhuttiin video alussa, oli aivan sairas. Siimenkin painot todella kovan gaineriin. Vihtori vetää rennosti niinku aina. Mut tää Kimi hyppy, mä luulen, että se vetää vahingossa klassikin, mut sit sieltä tulikin vielä 360 yhtäkkiä. Sitten vielä viimeisenä, mut ei todellakaan vähäisimpänä Kaapon tripla side kartsaan. Ja noin hyvällä ländillä vielä yleisökin hullaantuu tästä hypystä. Just waiting now. Niin kuin Vihtori sanoi, niin sit vaan odoteltiin finaali. Tulosta. Jengi kävi vähän hyppimässä sillä aikaa ja Ampa kävi näyttää ihan kunnon saksalaisia ja tunnelma oli kyllä katossa. Eiköhän aloiteta voittojen jakoa! Äijä vei. Onne. Kolmas sija, third place, Siemens! Bravo Siemens! Toisella sijalla, se on pakko Klaanin voittaja 2023, joka omistaa Golden Ticketin MM-kisoihin sekä Maurice Lacroix-kellon Kaapo! Pokko sanoi, että ihan oikeaan osoitteeseen meni voitto. Paljon onnea Kaapo. Tässä vielä finaalien tulokset kokonaan. Ja totta kai perinteinen voittaja, saksalainen. Ja oli muuten rehti, pakko myöntää. Hei, kolme hudaa, let's go. Tällaiset kisat tällä kertaa. Jos sä tykkäät näistä kisavideoista, niin paina tykkäystä. Painikaa vaikka 5000 likeä, niin tulee lisää kisavideoita. Ehkä Tukholmaan jotain. Nyt lähdetään vielä after partylle, koska niin kuin te tiedätte, jotka ootte näitä kisavideoita kattonut, niin se on silleen puolet tästä hommasta. Hauskanpito. Sitähän tää on tää laji kuitenkin loppujen lopuksi. Vaikka kilpaillaankin välillä. Joo. Kisojen jälkeen fiilikset. Hieno kilpailu. 300 euroa niinku. Tiedätkö, money making, money making. Jättää ajaa flyysseen. Joo, joo. Kokkosia ja en hävinnyt ainakaan huonolla. Tiedätkö, Kaap sairas. Kiitos lipuista. Ei mitään, hei, totta kai. Of course, siis kiva kun tulitte kai. Tulitte kai. Totta kai tullaan kattoo lempiin päin. Uimaa. Hei, hei, hei. Kyllä hettiin bussi alle ihan kunnolla. Hei, kiitos. Ei mitään, hei, kiitos teille. Kokkosia, kyllä maistuu. Second. When we're in Finland, we always try to imitate you. Kaksi juu, Pierko! You know the vibe, you know the vibe. Single word Finnish. Moi moi. Kykky. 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 The throwback 3 years ago. Kykky. Roll the clip, roll the clip. Kykky. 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 Kotaksu. What happened, man? Kind of the reason why we went there was for Trolls maybe to win. Whole book, we've been just like, Trolls has to win, has to do best. Are you ready, Trolls? First jump. Kisat loppui joku 5 minuuttia sitten, Joona vetää täällä edittiin nyt. Esi, joo joo. Come on, respect. Throwback 2020. 2020. Mä olin samoin äijien kanssa Klarion hotellin altaassa. Nyt ollaan täällä taas. Niin. Chiro Chiro Nation in the Helsinki and white cuckoo. Give me some beer, man.
Nice. Shout out to Lasse through wall. We miss you, man. Lasse, if you never see this video, red light. We want to see you in Finland. Vaikka Trulsille ei mennyt tällä kertaa kisat niin hyvin, niin jatko Trulsi voitti niin kuin aina. Joo, kiitos kaikille video ja hei, 95 000 tilaa on tullut täyteen, ihan sairasta. Kiitos joka ikiselle, arvostan joka ikistä ihan sikana. Ja 100K lähestyy, joten tilattaa kanava nyt, jos et ole vielä tilannut. 5000 tykkäystä, niin tulee lisää kisavideoita vielä tänä kesänä. Ja muista seuraa myös Instagramissa Arttu Laitinen. Mä mainitsen tästä lähtee videolla aina yhden seuraan IG:stä. Tällä kertaa mainitsen Leo Heinosen, ihan huikea tyyppi. Ollaan jauhittu paljon IG:stä, niin kannattaa seuraa, niin ehkä mainitsen sut seuraavalla kerralla. Nähdään seuraavan videon parissa, saa nähdä mitä siellä on luvassa. Hei hei!